Mikä hiton peli tää edes on? Siis, nää hiton niitä Jackbox-partipelejä. Partipelejä? No, en nyt semmosia pelannut. Mä oon ollut mettäs vittu. Tässä kuuluis nähdä Valterin ruutu, kun se hostaa, mut kun se niin. Ei tuu toimimaan nyt. Ei vai. Jonkun pitää hostaa Discordin kautta. No sit mun täytyy tehdä se. Mä en saa sammutettua tätä Valterin striimiä. Kiitos. What the fuck? Ei, mä käynnistin Blizzard-appin. Voi saakele, ottakaa vähän. Nyt se alkaa päivittää itses. Voi saakele. Miksi Netflix on? Toi, ottakaa ne vähän. Eiku niin, mun täytyy vissiin hostaa. Sun täytyy avata toi. Eikö täytyy mun erikseen tulla kännykällä, jos mä oon pelastaa koneen? Sä voit kännykällä tai selaimella jossain vittu. Ai, meidän tahme oikeesti kattoo tuota Valterin striimiä tästä. Onko se nyt päätti hostaa sen? Miksi mulla on 13 tabia auki? Mitä mä sammutan tänne? Jos sä meinaat kontenttiin tästä tehdä, niin sun olis pitänyt hostaa. Mä sanoin, että mä hostaan. Mitä hittoa? Te ette vaan kuunnellu. Nissi, hostaaks sä? Joo. Se hitos Nissi on. Valtteri, onko sä joinannut tän näin? On. Sä tiiä täysin tartin. Se Nissi on. Nissi. Mitä muuten just sanoitte, et... Jos Nissi haluu tästä tehdä YouTube-kontentti, niin Nissin pitää hostaa. Jos Nissi haluu tehdä tästä kontenttia, niin se pitäis varmaan olla täällä mukana. Niin kato, minä... Sä joinaat sit siihen Nissin peliin. Nissin ja mä paljon mieluummin kuitenkin koneen niin selaimesta piirrä, kun se on helpompi kuin kännykän ruudulla. Ai, pitääks siinä piirtää jotain? Eikö niin drawful? Ai saakele. Pitäisikö mun laittaa pelin musiikit päällä? Jos tää on 1% mun korvat hajoo, hyvä peli. No vittu, laske vittu, sä oot järjestelmä äänistä. Mulla on järjestelmä äänet 1%, Sami. Sitä mä tarkoitan. Ei tää peli, tässä pelissä ei ole ääniasetuksia. Mulla on Drawful 2, ei on ole. Asetukset. Siellä on se vittu volume slideri, vittu vammane. Missä? Mä yritin piirtää volume. Kuva mun mikäkö naamat. Se on, Nissi? Volume. Vaan mitä tuolla? Vittu, kun kaikki on vammaisia perkele. Mitä hitto Nissi tekee? Mitä säädän asetuksia? Vai? Mä yritin piirtää naamaa tuohon ja sitten tuohon tuli tommonen. Tää on ihan sairaan kovalla. Mistä ääniä joku koneesta hiljaisemmaa? Juman kautta tää on vaikeet. Pitääks mun tulla? Eikö niin sitä ostaa? Se on hiljaa, että se on vaan parempi, jos sä myös sammuttais sen, että sä voit laittaa muutenkin omaa musiikin sen videossa tai jotain. Voi juman kautta, päättäkää jo! Ei se näin hiljaa voi olla. Ai jaa, no ei sit. Fuck off, mä laitan mun koneen muuten noin. Valtteri, pääset sä sisään? No kun mä no en. En mäkään pääse, mielenkiintoista. Jos sä tekisit edes sen huoneen jossain vaiheessa. No se, se on tehty, se on se. Mä en pääse sisään. Mä no, ääniasetukset tässä viimeiset tunnit, että saa YouTube-kontenttia. Häh? Se ei toimi kännykällä, se ei toimi kännykällä, mä menen koneen selaimella. No... Mä sanoin, et mene sieltä! Kun sen ei meinaa toimi muuten kuin Jackboxin serverit kusee, saatan, se vaan loudaa ikuisesti sitä, kun mä painoin hyväksyä. Kun tossa oikein käytit tohon. Ai, Valtteri on jo... Hetki vähän riittää. Mä en huomannut, että Valtteri on piirtänyt jo kuvan itsestään, kun se oli niin pienen, mä en nähnyt sitä. Tuleeko se selittää teksti? Toivottavasti tässä ei oo muuten vois niin, koska selittää äänen kanssa. Tää on äänen... Niin narrator, mikä selittää siinä se peli. On narration. Me tarvitaan niissä äänet. Lähtikö se jonnekin? Joo. Aa, mä olen vahingossa huita sun mikrofonin pois päin, kun siinä toi hyvä... Mä olen täällä selittänyt teille tää tilanne, että täällä ihan sairaan kauan, täysin turhaan. Hyvä tietää. Joo. Meidän pitää vähän niin kuulla tää. Te kuulette! Se on nytte... Jos mä laitan sitä nytte yhtään kovemmalle, se menee kovemmalle kuin te. Laittakaa sen striimin ääntä kovemmalle. Ette voi... Mä en saa sitä kovemmalle! Ei saa kovempaa. Laittakaa niin koneen ääntä kovemmalle. Laittakaa tekoneen ääntä kovemmalle. Mulla on kaikki sille. Mistä sun tietokoneen ääni? No niin, mulla on täysillä. Mä en kuule mitään. No on silmää. Niin sitä rikot mun korvaa, niin mulla on koneen äänet täysillä. Drawful 2. Mä en silti kuule sitä kunnolla. Se on kovempaa. Mä en kuule enää teitä. Mä en edes tiedä, mitä tässä pelissä tapahtuu. Se on Discordin tässä. Pitäisikö näistä streameista kun lähtee ääntä? Mä en tiedä, mitä täällä tapahtuu. Okei, mä en nyt sit kuule mitään tällä hetkellä, koska toi pöllö on niin sairaan kovalla.
Mutta täytyy päästä ääniasetuksiin, te ette voi pysäyttää mua. Mä menen sinne ja mä laitan tämän pelin äänet pois. Okei. Okay. Nyt, mä menin säätää OBS:ää, fuck. Toi... Voi jumalauta. Okei, mulla on nyt Drawfulin äänet 3%, mutta sen pelin kautta ne on silleen, että varmaan kuulette. Onko näin? No, Discordissa pitää olla joku juttu, mitä... Kuuletteko te sitä? Miten niin just ja just? Ihan kuuroi. Laittakaa paljon meidän kovemmalla. Ne 3-4 ihmistä samaan aikaan, ne ei sitä kuule niissä niin hyvin kuin sä luulet. No mä laitan koneääni vielä kovemmalla, mutta mä en nyt pysty enää tekemään mitään. Vittu, hetkinen! Big saada. Brain. Mut kun mä en voi laittaa Discordia kovemmalla, kun sinun täytyisi laittaa koko koneet jotenkin väkisin joka ikis sovellusta erikseen kovemmalla. Sä olisit voinut mulla laskea sun kuulokkeen volyymiin, kun sä olisit mitä sä oot halunnut säätää. Ai niin kuin silleen voi tehdä, mut sinun täytyy laittaa teit kovemmalla. Valtteri Lauki taas se omasta ihmistä. Sä just sanoit, että sä et halua säätää sitä, ja nyt sä sanot, ai silleenkin voi tehdä. Siis, mut sit mä en kuule teitä, mut se on pieni trade-offs. No niin, ei sit. Mä teen tätä enää, ei. Mä en nyt kuule Samia tällä hetkellä. Joo, mulla on äänet niin hiljaa, mä enää kuule. Valtteri hostaa. No niin, ja sit Valtteri laittaa äänet päälle. Valtteri laittaa äänet kovemmalla, mä en kuule. Millain? Mulla on äänet päällä varmaan. En mä kuule mitään, Valtteri, laita kovemmalla. Joo, ei sä tarvii sitä narratoria sit jos, koska se on näin hitoo vaikeet saada toimii. Ei se on vaikeet, Valtteri vaan osaa pelat. Ei se just niinku. Valtteri vaan osaa pelat. Ei vai? Ai. No sittenhän mä oisin voinut hostat. Ei sun sit ensin tarvii hostat. Jos sä teet videon, se voi olla 2 MB. Tää on ihan mun sairaan hyvä. Valtteri striimi kaatu. Valtteri sammutti sen tietokoneen varmaan. How did the stream go? Tell us about your experience. Laita ton kaikista iloisimman naaman.